TPS-hyökkäjä Onni Heleen, loistava hattutemppu eilen Kaapon verkkoon. Minkälaiset fiilikset jäi tuosta matsista? Ihan hyvät fiilikset jäi. Oli kiva päästä pelin lopussa mukaan. Ja oli hieno päästä sitten tekemään hattutemppu. On tosi hyvät fiilikset. Se oli sulle ensimmäinen hattutemppu kasvattajaseuran edustusjoukkueessa. Siellä oli mukavasti myös TPS-kannattajia Kaarinassa paikalla. Minkälaista oli päästä noita maaleja tuulettaa Tepsi-kannattajien eteen? Totta kai oli hieno nähdä, että on noin paljon kannattajia tullut sinne Kaarinan saakka ja on kaikki rummut ja tifot mukaan. Et oli hieno nähdä ja totta kai aina hieno päästä tuulettaa niitä eteen, varsinkin kun oli vähän nihkeä peli, ei saatu maali ja sitten saada maali siinä semilopussa, niin tosi hieno päästä niiden fanien eteen tuulettaa, mitä ne ansaitsivat. Sä teet kolme aika erilaista maalia, voisi sanoa, että tuossa pelissä oli puskumaalia, vetoa, rankkarimaalia. Voisi sanoa, että sä oot aika monipuolinen hyökkäjä vai kuinka? No, ehkä voi olla jo monipuolinen, noita päämaaleja ei ole nyt hetken tullut, mutta kyllä se vahvuus löytyy, mutta niitä täytyisi tulla vielä enemmän, että saisi olla niinku enemmän vaarallisempi siellä ilmatilassa, mutta pilkku nyt aina pilkku ja sitten oli hyvä syöttö Tummehältä, että ei siitä oikein ole pystynyt muuta kuin maalin laittaa palle, että ei se ollut kovin vaikea duuni se. Mutta nuorille hyökkäille varmaan kiva saada onnistumisia, kun tässä on uusi kausi nyt alkanut. Joo, tosi kiva, että antaa paljon itseluottamusta, varsinkin tuo Jaromatsin jälkeen, että antaa tosi paljon tulevaa kauteen itseluottamusta. Et oli kiva päästä tekemään maali. Jos pikkasen käydään Kaapo-peliä vielä läpi, niin pelin kuva siinä oli aika selkeä, että Kaapo vetäytyi tiiviisti puolustamaan Tepsillä paljon pallonhallintaa ja yrititte sitten löytää sieltä niitä murtavia syöttöjä, vetopaikkoja. Oliko sulla siinä läpi pelin luottoa, että kyllä se jossain vaiheessa murretaan se Kaapon puolustus? Joo, kyllä mulla oli ihan peli alussa saakka luotto omia ei. Kyllä mä tiesin, että se maali sieltä ennen mitta tulee, mutta en mä ihan olettanut, että noin pitkä ollaan nolla tilanteesta, mutta kyllä mulla oli luotto. Kyllä mulla oli tosi kova luotto meidän äijä, että kyllä me hoidetaan tuo matsi. Mites hyökkäjän kannalta tuommoinen matala blokki, mitä Kaapokin nyt tuossa pelasi, niin onko se kaikkein vaikein pelata vastaan vai miten sä näet? No joo, kyllä se on tosi vaikea, kun ei ole tilaa oikein takaa, minne pystyy laittamaan palloja esimerkiksi laidoille. Ja sitten siinä ei ole tilaa heidän keskikentä ja meidän hyökkäyksen välissä. Et siinä ei ole paljon tilaa pelata, täytyisi pelata tosi paljon laitojen kautta. Niin se onkin tosi haastavaa, mutta sitä täytyy opetella, koska noit varmaan tulee tuossa ensi kaudella jo tosi paljon, niin siinä täytyy olla tosi hyvä. Te pääsitte nyt tuossa Kaapo-pelissä pelaa myös kahden kärjen taktiikalle. Sinä kun tulit siihen kentälle, niin olit Antti Ulmasen kanssa kärkiparina siellä TPSn hyökkäyksen piikissä. Minkälaiset se oli? Se oli tosi hyvä pelata Antin kanssa, koska me ollaan molemmat isoja äijä, niin siinä on, jos tulee palloi ilmas, niin siinä on yleensä jompikumpi ainakin pallo alla. Et siinä on tietää, että toinen voittaa sen pallon, niin siinä oli kyllä helppo pelata Antin kanssa. Tästä nyt tiivillä tahdilla jatkuu matsit sitten lauantaina. MP saapuu tänne Kupittaalle TPS:n haastamaan. Minkälaisin miettein tuota peliä kohti? No totta kai me lähdetään täällä Veritaksen voittamaan aina ja nollaamaan tuo Jaro-peli. Kyllä me lähdetään isolla sydämellä pelaamaan. Kyllä me otetaan tosi paljon ja lähdetään hakemaan voittoa. Mitä kautta ne maalit sitten lauantaina isketään? Saa nähdä, mutta veikkaan ne sieltä laajotojen kautta taas ja voi olla, että muutama maali tulee sieltä keskeltäkin. No niin, hyvä. Oikein paljon kiitoksia Onni haastattelusta ja emme ole tsemppiä lauantain peliin. Kiitos paljon.